Oikein, oikein helteistä tiistain iltapäivää, että vaikka nyt ollaan kovin erilaisen aiheen parissa kuin eilen, kun eilen oli aikajana useampaa pohditaan podcastin uusin jakso, jossa oltiin vain jalkapallotunnelmissa mun tamperelaisen vieraani Starkin Hannun kanssa, niin nyt on semmoinen homma, että mä tänään tein vähän mä pientä päiväreissua tuonne Järvenpään suuntaan, tarkemmin sanottuna Ainolan seuduille tämmöiseen no, Ainola-nimisen kotimuseon seuduille. Ja se, tämä liittyy siihen tämä museon historia, että se on aivan alkujaan ollut siis tämmöisen siis Suomen kansallissäveltäjän Jean Sibeliuksen, siis alkujaan siis Juhan Sibeliuksen niin on ihan asuintalo, missä hän vaimonsa, no Ainon kanssa, sitä enhän kautta se talo on nimensä saanut, Sibeliuksen vaimon Ainon kautta. Niin mä silloin tuossa muutama viikko sitten mä puhuin ainakin alustavasti sellaista mahdollisuudesta, että olisin tehnyt siellä nykyisen kotimuseon alueella tehnyt videota, mutta se vähän jäi osittain siksi, että no, pikkasen vähän unohti, ja no, ehkä se unohdukseen myöskin vähän vaikutti, oli kova helle, niin ei oikein ajatus sillä tavalla kulkenut, mutta sen verran homma niin sanotusti pelasi mulla aivopuolella, että aitoin tässä, otin muutamia kuvia siitä kokemuksesta, ja tässä näkyykin heti ensimmäisenä vähän niin kuin tien viittaa tuohon Ainolan suuntaan, kun sitten matkustin junalla Kirkkonummen Tolsasta Helsingin Pasilan kautta tuonne Ainolan juna-asemalle Järvenpäässä, ja sitten kävelin about noin hieman yli kilsan kävelin sinne päin, ja sitten tässä näette tämän entisen asuintalon, nykyisen niin kotimuseon, ja se on oikein ja oikein kiva näköinen. En kylläkään jaksanut mennä kiertämään, ei oikein sanottu, niin valtavasti kiinnostanut se sisäinen puoli niinkään, ehkä kaikki ne maisemat, jos te näette enemmän kuvaa tässä, oikein nättiä. Ja kyvää metsikköä on siinä, jos näkyy parveke, sitten metsikköä enemmän, oikein hieno. Ja sitten on tämä, että on tuo polku menee tuonne sinne rakennukselle päin. Sitten se oli tämmöinen, kiinnitin huomiota tämmöiseen, ennä pyöreän malliseen rakennelmaan. Tai mikä tuolta ikinä onkaan, niin on hieno, hauskan näköistä, ja sitten vielä näkyy tuota maaseutua vähän enemmänkin, vähän peltoa tuossa silleen. Mutta tämä oli oikein kivan näköistä on, ja ennen kaikkea toi Ainola on oikein hieno rakennus, ja sitten jos haluatte vähän niin kuin tietää tarkemmin, että mikä on sen historia, niin otan tästä niin tässä Wikipedia auki, niin tässä on tämän, että on rakennettu vuonna 1904 nykyisen Järvenpään paikkakunnan alueella, mutta tämä on heti tärkeää nostaa esille, kun tämä vieläpä on osa tällaista Tuusulan järven taiteilijayhteisöä, mikä tuossa 1900-luvun alkupuolella lähti rakentumaan tuolloisen Tuusulan kunnan alueella, sillä tuohon aikaan, kun tässä lukee, että Jean Sibelius pystyi lopulta vuonna 1903 hankkimaan tontin Järvenpäästä silloisesta Tuusulan pitäjästä, niin tuohon aikaan siis tämä, ja kun tämä on valmistunut, ja tämä oli jo hyvän aikaa ollut jo 1910-luvun puolella jo pystyssä rakennuksena, ja siellä kaikenlaista
elämänmenoa oli niin rauhan kuin sitten myöskin sotien aikaan, niin sitten tuohon aikaan se oli sitten Tuusulan kuntaan aluehento kuulu, mutta sitten jo tämän Sibeliuksen eliniän aikana, niin vuonna 1951, niin Järvenpää erkani Tuusulasta tämmöiseksi kauppalaksi, sitten vasta vuonna 1967 siitä tuli kaupunki. No toi Järvenpää on niin, vähän niin kuin suurkaupungin, tai nyt ihan suurkaupunki, tietenkään, mutta suurkaupungin, vähän semmoinen suurkaupungin oloinen tuolla Keski-Uudellamaalla rautatien varrella. Ja se oli oikein viihtyisä, oli se käppäillä siellä Järvenpään ydinkeskustassa. Mutta ja niin tietenkin, kun sanotte, että Sibeliuksen elinaikana tuo Järvenpään erkaantuminen tapahtuu, niin tietenkin sitten syyskuussa 57, niin sitten Sibeliushan kuoli tuolla järven päässä. Mutta jos lähdetään nyt jossittelemaan viime tämän Ainolan rakennuksen kohdalla, että minkälaisia voisi olla tämän rakennuksen vaihtoehtoiset käänteet, niin no eka mitä mä tässä fundeerasin oli se, että kun no, kuitenkin nämä Sibeliukset oli sitten haaveilu 1800-luvun loppupuolella, kun oli sitten naimisiin menneet siinä vähän niin kuin viimeisen 1800-luvun vuosikymmenen aikana, niin silloin haaveilet omasta mökistä, mutta täällä oli jo vähän rahapulaa, mutta sitten lopulta 1903, niin sitten se saatiin, ja kun tässäkin muutama kuva on, niin ihan nättiä on. Ja sitten tätä mä en huomannutkaan, siellä oli tämmöinen saunarakennus. Saunarakennus oli, tuota mä en huomannut, kun tuolla liikuskelin. On sitten hautakin, hauta löytyy. Jotenkin, kun hän on tuolla päin kuollut, vuonna 57 Sibelius. Mutta sitten on vähän vaikea lähteä keksimään, että mihin ne muualle hän olisi voinut lähteä kämppää vähän omaa mökkiä väsäämään, kun vähän sitä velkojakin oli rahapulaa ja kaikkea tällaista. Niin on tietenkin ehkä, kun muistetaan se, että Sibeliushan syntyi joulukuun alussa 1865 niin Hämeenlinnassa. Niin sitten homma menee niin, voisi mennä niin, että ehkä Hämeenlinnasta tai sitten läheltä Hämeenlinnaa olisi mukava kämppä löytynyt. Mutta sitä on vaikea lähteä arvioimaan. Mutta sitä on puolesta helpompi arvioida tämän ainoan rakennuksen vaihtoehtoista historiaa alki 1900-luvun, jos mitään, niin nimenomaan Järvenpään erkaantumista Tuusulasta ei olisi tapahtunut, koska se tapahtui jo Sibeliuksen elinaikana, eli 1951, kun Sibelius on kuoli 57. Niin ajatellaan sitä vieläpä, että nämä niin järve, tai kuten Tuusulan seudut olisi pysynyt no, osana Tuusulaa, eikä ole tapahtunut tällaisia erkaantumisia toisen maailmansodan jälkeen, niin sitten kun vieläpä niin kerran tämä Ainola rakennus oli omana aikanaan osatellessa Tuusulan järven taiteilijayhteisöä, siis nimenomaan Tuusulan järven, niin eli kyllä osa tietenkin tuollaista Tuusulaa, kun siellä on ollut kaikki Juhani Aho ja J.H. Erkkoa ja Halosta ja Järnefeltiä, Enkeliä ja vaikka keitä ollut asustelemassa, niin jos tämä Ainolan ympärysseudut, josta äskenkin valokuvia näytin, olisivat pysyneet niin osana Tuusulaa halki 1900-luvun jopa nyt näin kesäkuun loppupuolelle 2022 asti, niin olisi varmasti hyvinkin vahva osa tätä Tuusulan kunnan kulttuuritarjontaa. On se, Tuusulassakin on tullut, Tuusulassa tuli käytyä, tuossa on tullut ehkä muutaman kerran käytyä viimeksi, niin viime kesänä kävin Tuusulan Hyrylässä niin pelaamassa frisbeegolfia kaverin kanssa. Ja sitten
Ja kun puhun tästä Tuusulan tästä niin kuin kulttuuritarjonnasta ja historiasta, niin kun ne, jotka muistaa, että mä silloin tästä keväällä tein aikajanaa useampaa pohditaan podcastiin, niin ja jaksoa liittyen Aleksis Kiveen, niin hän sitten, vaikka Aleksis Kivihän kuoli, tai siis syntyi Nurmijärvellä, mutta sitten hän kuoli Tuusulassa. Niin sitten jos kuvitella, että Sibeliuskin olisi voinut ihan hyvin kuolla sitten 50-luvun aikana, niin Tuusulan kunnan alueella, eikä siis Järvenpään ollenkaan. Niin sitten, että olisi sitten Tuusula oltaisiin haudattu, niin haudattu melko suhkot lyhyen ajan sisään, niin no suhkot, mutta kumminkin haudattu, niin kaksi hyvinkin merkittävää kansallistaiteilijaa, säveltäjää ja kirjailijaa. Ja näistä senkin mielenkiintoisen aasinsilla liittyen tähän Sibeliukseen, kun mä tuolla Ainolassa käväsin, niin mä siis sillä perusteella eläkin kävin liikkeellä olin, koska tiedustelin sieltä ihan, että olisiko löytynyt ihan kasvotusten sellaista tämän Ainolan nykyisen kotiseutu tai kotimuseo on tällaista johtaja ihmistä, jonka kanssa olisi voinut sopia tällaisista niin kuin yhteisen podcast-jakson tekemisestä tähän Jean Sibeliukseen liittyen, ja se liittyisi, tämä jakso taas olisi osa tietenkin tätä aikajana useampaa pohditaan podcastia, ja sanotaanko näin, että niin kuin siinä Aleksis Kivi-jaksossa, niin mä myöskin tässä Sibelius-jaksossa puhuisin asiaa paljon, hyvinkin paljon tähän kirjaan pohjautuen. Suuret suomalaiset, joka siis on tehty vuonna 2004 järjestetyn tämmöisen TV ja postikorttikilpailun pohjalta, jossa valittiin kautta aikain suurinta suomalaista, joka on koskaan elänyt, niin no, tähän äänestykseen voitti marsalkka Mannerheim, mutta sitten ei jotka muistaa tässä niin Aleksis Kivi-jaksossa, niin mä sanon, että tässä suuret suomalaiset äänestyksessä, niin Aleksis Kivi jäi top 10, sitten siellä 9, ja sitten tämä Sibelius omalla kohdallaan jäi sitten siellä 8. Mutta kummin siitä huolimatta ajatellut sitten Sibeliuksista myöhemmin aikajana useampaa pohditaan podcastin jakson tehdä jonkin asiantuntija vieraan kanssa, ja no, mä tuolla Ainolassa kävin aiemmin tänään, niin sain yhteystietoja, joiden kautta voi yhteyksiä ottaa ja kysäistä, että käykö tämmöinen vierailu allekirjoittaneen podcastissa. Mutta mitä vielä tulee tähän Ainolan rakennukseen, mikä oli aikanaan Sibeliuksen pariskunnan kotia, ja joka oli sanonut nimensä vähän niin kuin talon rouvan mukaan, niin kyllä tämä kämppä voisi hyvin olla tänä päivänä, vieläpä nyt siis kotimuseona, niin nimenomaan Tuusulassa sijaitseva, eikä Järvenpäässä sijaitseva sellainen. Se on hyvin, hyvin mahdollista se, ja no, eipä siellä nyt kovin valtavaa väliä mulle olisi siinä mielessä, kun en tunne näitä Keski-Uuttamaata, tunne nyt niin kauhean hyvin loppujen lopuksi, mutta no sama se, minkä paikkakunnan alueella tämä nykyinen kotimuseo sijaitsisi, niin kun ihan mahtavissa maisemissa se sijaitsee, mutta tuossakin kun kävelin sitten Ainolan alueelta, kävelin sitten tuonne Järvenpään keskustaan, niin näin paljon kivoja maisemia ympärillä ja tykkäsin käppäillä. Mutta kuten jo sanoin, niin myöhemmin on tarkoitus tästä Suomen kansallissäveltäjästä, niin aikajana useampaa pohditaan podcast-jaksoa tehdä, ja tämä kirja olisi siinä vahvana apuna. Näin on amisvukkeet ja näreet. Mutta ei mitään, että oikein sanotaanko helteisissä tunnelmissa sain tämän
selkeästi eilistä tekelettäni lyhyemmän tekeleen tehtyä, ja sanotaanko näin, että oli aika mielenkiintoisessa maisemissa, tuli tiistai aamupäivää kautta iltapäivän alkupuolta vietettyä. Joo, ja suosittelen lämpimästi käymään siellä, asuit sitten järvenpään lähellä tai sitten jopa järven päässä, niin kannattaa mennä katsomaan ainakin sitä nyt tuota Ainolan pihaseutua nyt ainakin. Onkin kiva, kivan näköistä oli. Ja sitten on te, sanotaanko näin, että tässä lähiaikoina, tällä viikolla ainakin yhden tuollaisen pelivideon julkaisen, ja sitten on tässä muutakin tosiaan kaikenlaisia vähän kuin brokkiksia suunnitteilla. Mutta se on niiden aikojen murheita ne. Mutta eipä tässä sen kummempia, että oikein mukavaa lämpimän tiistain jatkoa, ja koittakaa pitää ihmeessä ittenne viileänä, ja muistakaa juoda paljon ja relata ja silleen, että ihan läkähtymällä lähdy lopullisesti. Joo. Althi kiittelee oikein paljon mukana olostanne, ja saa sitä jatkossakin olla niin sanotusti onlinein puolella. Joo. Se on moro moro. Moro moro. Jälkeen moro moro. Näin. Veitsi stoppaa. Tästä näin.